Moikka moi! Tänään lähdetään ajaa pyörällä Espoon keskuksesta Veikkolaan päin. Veikkolassa pysähdytään kappelle ja siitä tullaan jotain reittiä takas. Se ehkä hahmottuu paremmin tässä videon aikana. Mutta ei mitään. Tervetuloa kyytiin. Ajetaan tonne Bembölen kahvituvalle. Ja siitä kahvituvalta lähdetään ajaa Nuuksioon päin. Ja sieltä Veikkolaan. Mutta ei mitään, mä otan video sitten, kun ollaan päästy vähän eteenpäin tässä hommassa. Kaikki hyvin? Hyvä. Ah. Porvo on kyllä kans kiva. Lähettiin vaan tuolta Kehä Kolmosen vartta ajamaan, niin se Vuosaari on kyllä ei ihan mitä muuta vaan, paitsi sitä sähkölinjaa. Ei sinne kannata mennä, vaan ei. Täytyy just Porvooseen lähtee, niin mennä tuolta Kuninkaanmäen kautta Nikkilään ja sieltä. Joo. Nikkilän jälkeen voi sitten jo valita joko Hinhaaran tai sitten vanhan tien. Joo. Joo, sieltä me oikeastaan tultiin pois sieltä Nikkilän kautta. Nikkilästä lähdettiin tonne Klaukkalaan ja Klaukkalasta Lahnukseen ja sieltä sitten. Kyllä on paljon naispyöräilijöitäkin. Se on hyvä, että on muitakin kuin pelkkiä miehiä ajamassa pyörillä. Ja kovia onkin sitten, kun ketä enempi ajaa. Mulla tää Kärpänen iski 80-luvun alussa, niin ei täällä ollut ketään. Joo. Niin. Sait ihan yksi ajella. Suunnipaikan kaveri oli sitten Iikossa, niin se vähän sai mut liikkeelle tähän hommaan. Joo. Vähän vettä. Aika iso sulla on toi isompi eturatas. Varmaan kuin 50. Se on sen aikainen, kato. Joo. Oli vielä äijä kunnossa. Huomaa, että itse ei oo oikeesti. Vene kilpailutetaan 5-3. Joo. Mä oon tosta mennyt aina tuolta Pikkutien kautta. Okei. Ootko sä käynyt koskaan siellä? En oo. Jos sä ajat sinne Veikkolaan, niin voidaan ajella yhtä matkaa. Tulee tälle tielle takaisin tuolla Joo. maitopaikan toisella puolella. Niin Joo, mielellään kyllä näen jonkun toisenkin reitin. maitopaikka niinku ei oo mikään viksu. Joo. Pyöräilijän kannalta aina kyllä. arkipäivä. Joo. Siinä on se kuorma-autoliikennettä ihan tuolla. Tästä täytyy vaihtaa puolta. Joo.
Wow. Aha. Aikamoisia sateita tässä. Tietysti onhan tää ilma nyt tosi raikas. IK32. Joo, IK32, joo. Idrottsgruppen 32. Se on joo. Sä tarkoitat niitä tiistai- ja torstai-lenkkejä. Joo. Se taitaa se tiistai olla vaan joku yli 30 keskari, semmosia ei oo kyllä mitään asiaa. Kilpapyöräseura, niin Kyllä, vetää sit niitä kovia. kyllä. Pitäähän sitä ajaakin, jos niinku haluu kehittyä. Se oli nää penpyörän lenkit aikanaan aloitti toi meikäläisen seurakaveri. Oli lauantai-aamukin 10. Joo, Niin sanotut Espoon lenkit on vieläkin siellä, jos Pillarifoorumilla käytiin. niin siellä näkyy. Joo. Mut ei taida kukaan. En tiedä Ei, käyttöä joo. mitään kukaan, mutta kyllä nää viikon kutsulenkit, sitten on vapaat lenkit, eli niihin saa niinku kuka tahansa mennä, niin Joo. mennään tästä vasemmalle. Tulee takaa auto. Kyllä on nätin näköinen reitti. Homeet maisemat. Tie asfaltoitiin ihan muutama vuosi sitten. Joo, tää on, Uudestaan. Tää oli aika surkeassa kunnossa, mutta nyt kun tässä ei ole oikein, onko tässä yksi linja. joo. Ja ei oikein mitään järkeä kuorma-autoille käyttää tätä, niin tämä on pysynyt aika hyvässä kunnossa. Tätä täytyykin rupea käyttämään. Muutenkin mukava, kun on mutkia ja mäkiä. Et suoran tien ajaminen on aika tylsää. Joo. Olopolvus. Reunoltansa helvetin huonossa kunnossa. Joo, Kun kuorma-autot väistelee, niin se murtuu se asfaltti sieltä reunasta aina. tulee bussi takaa. Onko? Joo. Muutaman vuoden aikana on kerännyt on se 7 kiloa. Se tulee äkkiä, se tulee ihan puolessa vuodessakin on saanut sen ite aikaiseksi. Se on jännä, kyllä se. Kyllä se äkkiä tulee. Melkein talvisin, kun ei ole pyöräillyt, niin
silloin se paino nousee, mutta nyt mä ajattelin sisäspinningiä tuossa ensi talvena niin polkemaan. Täällä on niin nätit maisemat kyllä. Ottaako se tommosia korkeampi profiilisia vanteisiin, niin toi tuuli kovinkin? Kyllä se silloin kun vähän nopeutta on enemmän, niin on aika vaikea. Joo. Sivutuuli on vaikea ajaa. Nämä on vielä isot vanhan mallin mukaiset. Näillä ei ole mitään aero-ominaisuuksia ajatella. Aika maltillisia mäkiä. Tämä on mulle ihan tarpeen. Siellä on ihan järkyttäviä sinne Velskolaan, kun lähtee Oittaan kautta Rinnekotiin. Joo. Siellä on semmosia mäkiä. Ja se on kyllä huonossa kunnossa se tiekin. Okay. Oli silloin aikanaan kun ajettiin Uuden Helsinkiä, niin Joo. sehän oli yhteislähtö Velolta ja saattoajo tuohon Leppävaaraan asti ja Joo. siitä sitten vapaa vauhti Velskolan kautta sitten mitä siellä nyt tulee sitten Nurmijärvelle. Joo, niin sinne päin. Joo. Kyllä. Paljon siinä tulee matkaa. Oli muistaakseni semmoinen 140 kiekka. Joo. Kuulostaa aika sopivalta. Nyt on se periaatteessa se sama porukka järjestää. Joo. Mikähän se kisan nimi on tapahtuma. Se on kans loppukesästä. Lähtee suoraan sitten tonne Mikkilän suuntaan. Okei, lähteekö se Velolta kans? Joo. Tämä oli jo Velolla. Joo. Siinä kävi silloin, se oli yhteislähtö ja pitkä saattoajo, niin se porukka kasaantui sitten semmoiset, että siellä oli sitten kaikki semmoiset, että haki vaan hyvää peesiä, niin meni sinne nopeitten kavereiden sekaan ja Joo. nyt oli kolareita niin saatana. Varmaan noi tommoset kuntoajat toimii tuolla Keski-Euroopassa, mutta ei tällaisessa suomalaisessa helpossa maastossa, niin ajetaan porukat aina kiinni. Sitten se on yksi iso porukka. Joo, siinä peesaamisessakin aika tarkka olla, että varsinkin jos siellä on enemmän porukkaa siinä letkas. Niin. Näissä on näissä Virkassa ja onko tuolla Turun Joo. kuntoajossa, niin siellä on ilmoittautumattava siihen nopeusryhmään niille haluat. Joo, niin mä katoin. Mä meinasin mennä tänä kesänä sinne Pirkan yöpyöräilyyn, niin luin niitä ohjeita, että pitäisi valita se nopeusluokka, että peesareita ei katsota hyvällä, että Joo. jos sä meet roikkumaan sinne jonkun perään, että Joo, koska ne on nyt aina ne ongelmat.
Siellä pitäisi niin olla valmis tekemään töitä. Kyllä. Joo. Ootko sä tykännyt siitä Pirkan yöpyöräilystä? En ole koskaan ajanut yöllä. Se on vähän ongelmallinen, jos sä ajat koko yön, niin pitäisi melkein olla majoitus. Tai sit lähtee nukkumatta niin ajelemaan. Joo. Menee tää kesä kyllä niin äkkiä, että onko sopiva? Tuo oli niin jumalattoman kylmä. Niin se oli. Se oli joo. Vähän toivoin, että olisi sitten. Aha, sieltä tulee. Vähän toivoin, että olisi ollut sitten loppukesä semmonen pitkä, mutta ei se nyt näytä ainakaan vielä siltä. Tämmöstä on tää Suomessa asuminen. Kotitorpan tie. Näin vaikeeta tää on. Ne ei ole kilometriä. Pienikin nyppylälymä jää. Kun puhutaan 150. Ai, siellä on ihan jotain. Tulee vielä peränpitäjiä. Joo. 16 kilsaa ajettu ja sain ajoseuraa. Hyvin mukavaa. Pääsetään heti oikein. Okei. Mukava tie oli kyllä ajaa toi. Se sun näyttämä. Mä kuukausi sitten viimeistä ajanut. Joo. Ei oikein ole menoa. Tietysti se eka. Jos yhden kuukaudessa ajaa, niin Ei se ole mistään kotona. se tuntuu sitten aina vähän. Varsinkin ne ylämäät.
Mutta ei sitä paljon tarvi ajaa, niin se niinku se rupee, niin ainakin tuntuu siltä, että alkaa niinku tuntuu ihan mukavalle. Mä voin tulla halkomaan tuulta välillä. Lapin kylä. Jotenkin tahmeen tuntusta menoa. Tahmeita menoa. On nätin näköistä. Jos näette. Wow. Hienoa. Hienot maisemat. Jihaa! On kyllä asiallinen reitti ja asiallinen meininki. Peuroja pellolla ja kurkia näin pari tossa äsken. Ja ai, nyt myllyy. Temppuileeko takavaihtaja? Putos toi ketju tuolta hissalta. Aha. Se ei sit osaa takaisin. Joo. Siinä on jo. Pitää olla vähän pidemmät ketjut, kun on noin iso toi eturataskin, että. Siinä on mulla ihan normaali mittainen ketju. Okei. Se on. Ainakin se on ollut tällainen monta vuotta. Joo. Aikamoisessa kunnossa. Joo, Espoon puolella ja 33 kilometriä ajettu. Sain ajoseuraa, en tiedä kuka on, mutta erittäin mukava pyöräilijä. Ollaan tässä höpötelty pitkin matkaa ja semmoista. Tosissaan lähdettiin ajaa samaa matkaa tuolta Bembölestä, niin Bembölen kahvituvan jälkeen tuonne Nuuksioon päin, kun lähdetään siinä Kehä kolmosen alta, kun menin. Oli siinä pysähdyksissä pyöräilijä ja ohjaajaessa kysyin, että onko kaikki hyvin, ja vastaus oli, että on kaikki hyvin, niin hän ajoi minut kiinni ja sitten keskusteltiin siinä ja hän oli menossa samaan suuntaan kuin minä, eli Veikkolaan, niin ehdotin, että ajetaan samaa matkaa sitten ja
Niin ollaan nyt ajettu 33 kilometriä Espoon keskus, Bembölen kahvitupa, Nuuksio päin. Siitä sinne Siikajärven lähelle ja siitä sitten oikosulku Veikkolaan ja Veikkolasta lähdimme Kauklahteen päin ja Kauklahdesta sitten ajellaan takas tonne Espoon keskukseen päin. Joku 33 ollaan ajettu. Eikö se ole naurettava matka? No välillä pidempiä, välillä lyhkäsempiä. Pyörä on siitä mukava, kun vähän vaihtuu maisema nopeammin kuin siinä kävellessä. Joo. Joo. Tuossa pohjat alkaa niinku, ei oikein tykkää kovasta kengän pohjasta. Paljon pääsitte 24 tunnissa, kun ajoitte? Siinä oli aika paljon kuitenkin taukojakin, että varmaan 4 tunnin verran ainakin taukoa. No joo, pitäähän siinä olla. Nämä on tämmösiä... Syödä ja jalotella ja... Se on semmoinen 500. Joo. Kyllä siinä saa tehdä töitä sen niihin kilsoihin. Näitä kavereita kun ajelee tämmösiä maratonpyöräilyjä. Joo. Nythän justiinsa loppui tää jokavuotinen Keski-Euroopassa ajettava Transcontinental, Okei. joka on semmonen tapahtuma. Se lähtee jostakin Hollannista ja jonnekin tonne Kreikkaan, Turkkiin sinne päätyy. Joo. Välillä on kontrollipisteitä, missä täytyy käydä ja ne kaikki kontrollipisteet on siis sillä tavalla, että sä joudut kiertämään tuolla Keski-Euroopassa, Ranska ja Sveitsin kaikki pahimmat. No niin, tietysti. Tää meidän 24 tunnin, se on semmonen, näitten sanovat sitä stressor. Joo. Se on niinku määritelty, että 24 tuntia pitää periaatteessa olla liikkeellä. Joo. Ja siinä on joku minimikilometrimääräkin, mitä pitää ajaa. Ja viimeisen 2 tunnin aikana vissiin pitää ajaa joku 50 kilometriä tai jotain tämmöstä. Joo. Luokkaa.
Et ei pysty niinku meneen etukäteen jonnekin. Niin. Loppuuko se samaa paikkaa mistä alkoi vai? Ei yleensä. Joo, että se on pisteestä A pisteeseen B. Joo. Yleensä on niin, että maali on kaikille samassa paikkaa. Joo. Esimerkiksi nyt vaikka Rosendalin hotelli Tampereella. Joo. Mut sit lähde voi järjestää mistä haluat. Joo. Vaikka Tampereelta, Oulusta, Helsingistä, mistä tahansa. Ja oliko siinä jotain porukan koko on rajattu, että siinä saa olla vissiin 1 ja 4 kaveria samassa joukossa. Ai jaa, okei. Okay. Että ei mitään niinku hirveitä Joo. vetorinkeja ei Joo. ollut. Kyllä. On semmosia harjoitteluja, kun ne kaverit harjoittelee näihin joka 4 vuosi ajettavaan. Eli esimerkiksi Pariisiin Joo. tai johonkin Lontoon Edinburghin. Lontoon Edinburghin. Että on niitä 1500 kilometriä tai semmoista. Minä en ole niitä koskaan ajanut. Joo. Kolmekymmentäkuusi kilsaa ajettu. Tää on kans ihan nätin näköistä paikkaa. Joo, en oo täältä ajellutkaan. Joo, tää on vanha perinteinen tie. Joo. Tästä se on aikanaan mennyt, nyt se on siirretty tohon alemmas. Jiha. Vanha tie, mutta tää on niinku katkastu tästä tälleen, että ei autolla pääse. Joo. Niin, täältä menee asfalttitie. Kyllä. Ei tarvitse jäädä venaan tuohon valoihin. Joo. Tässäkään en oo tainnut ajaa, vaikka on 6 vuotta tässä. Se on joo näin, että kun joku reitti niin kun tulee valituksi, niin Joo, siihen urautuu sitten. Kyllä. Ja saa hakea muita. tää täytyy ottaa kyllä ehdottomasti käyttöön.
Kiitos ajoseurasta paljon hei. Kiitos sinulle, kun viitit venätä meitä. Mä tuon tonne kanssa tonne ylös. Joo. Eli tuosta tonne. Vaihtaa tonne ylös. Vasemmalla ylös. Joo. Niin. Mutta tästä täältä. Mä pääsen tästä. Oh. Mä pääsen tästä. Kiitos erittäin paljon. Kiitoksia. Ja hyvää kesän jatkoa. Samoin. Turvallisia kilometrejä. Sais vaan motivaation aikaiseksi. Joo. Takais enempi ajaa. Kyllä. Etää kerran kuusta ajaminen. Kyllä. Vielä kerke. Joo. Noniin. Moi moi. Hello, hello. No niin, nyt on tultu tänne kotinurkille Espoon keskuspuistoon ja ajettiin semmonen 40 kilometriä. Tapasin tuossa Pempöölen kahvituvan jälkeen sinne Nuuksioon päin niin jonkun toisen pyöräilijän, ketä oli myös ajamassa tonne Veikkolaan päin. Ja päätettiin sitten, että ajetaan yhdessä ja ajettiin Veikkolaa ja Veikkolasta Kauklahteen ja Kauklahdesta sitten tänne Espoon keskuksen suuntaan. Hän asustelee kans täällä päin. Oikein mukavaa porukkaa nämä pyöräilijät. Sä voit niinku tutustua tuossa matkalla johonkin ja lähteä ajaa vaan lenkkiä ihan tuntemattoman ihmisen kanssa. On se hienoa. Tämmöstä meininkiä pitäisi ollakin. Joo. Tää oli tämmönen lauantai-fiilistely lenkki. Ihan pk:ta. Höpöttelyä. Nautittiin maisemista ja hyvästä ilmasta ja pyöräilystä. Mukavaa, jos jaksat katsoa tämän videon loppuun asti ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin sinusta katsottuna oikealla alanurkassa on tilaa-nappi, mistä voit tilata tämän kanavan. Me näemme sitten seuraavalla videolla, mikä todennäköisesti on myös pyöräilyä. Moikka!